hei vaan hei. Hyvää iltaa. Minä olen Kimmo Lehto. Minä olen Otto Lapila. Ja me olemme Pahat Mahat. Me halutaan sitten teille improvisoitua mansaita. Ja tähän alkuun me voitaisiin tarvita sanoja. Ja me tarvitaan kaksi asiaa, kaksi inspiraatiota. Se voi olla joku konkreettinen asia, mutta se voi olla jotain... Oikeastaan ihan ensimmäinen asia, mikä tulee mieleen. Astianpesukone. Astianpesukone. Hiekkaranta. Hiekkaranta, astianpesukone. Ne on nyt nämä asiat, jotka teiltä toimii meille inspiraationa. Me saatetaan joskus keskeyttää teidät ja kysyä jotain uusia asioita, niin ensimmäinen asia vaan, mikä tulee mieleen, niin laukukkaa menemään. Otso, kerro. Muistitko sä hakea tää on nää tiskit täällä taas odottelemassa, niin Kauas meillä on aikaa. Tää tunti tässä meillä on ennen kuin odotetaan luovuttaa avaimet. Ja tuossa on, toi pikaohjelmakin on 1,5 tuntia. Mut siis, niin sä et hakenut niitä. Niitä astioita. Ei, tabletteja, astiatabletteja, konetabletteja. Ei, katsotaan mitä mulla löytyy. Mulla on kaikenlaista tablettia taskussa. Kokeilas, olisiko... Se ainakin murenee kivasti käsiin. Joo. 1,5 tuntia. Tässä on tietysti aika meditatiivista. Nyt se hana aukeaa. Kivasti se lotisee. Joo. Tulee vähän mieleen lapsuuden Forssan vesihönireissu. Ai jaa. No. Kävittekö te usein? Muutaman kerran. Noiden kylätoimikunnan reissujen kanssa me käytiin. Kyllä me käytiin muutenkin ihan. Mä en ole koskaan käynyt vesihönissä. Onko se iso paikka? No, se on semmoinen forssalainen uimahalli. Ei Salon uimahalli ei riittänyt. Ei. Forssassa oli sentään. Siihen aikaan Salossa ei ollut vielä noita liukumäkiä. Siellä se oli niin, että se oli vähän tämmönen niinku... Joo, ja siellä oli autokone. Nyt se rupesi tämmönen... Kyllä toi niinku on vähän tommonen niinku... Kyllä se vähän tuudittaa tämmösen rauhallisuuteen. Sähän löysit jo tilasta. No mä kävin viime viikonloppuissa sen pesukoneen meditatiivikurssilla. Niin ne mainosti sitä tossa Salon keväisessä kulttuurioppaassa. Juuri siinä, joo. Se oli loppuun myyty, mutta mä sain peruutuspaikan. Joku oli siirtynyt käsintiskaukseen. Niin, että sä vaan menit toisin sanoen sinne ilman mitään lupaa. Niin. No niin. No mut siinähän pääsee, kun on vaan tämmönen yrittäjä. Se on hauska katsoa, kun koulut vähenee koko ajan, niin noita kotitalousluokkia jää yli. Helvetin hyvä paikka harrastaa tollasta. Sitten on pesukoneet vieressä. Niin, että niitä valjastetaan niinku tämmöiseen pesukoneen meditatiiviseen. No ne miettikö, niillä on sellainen ideapaja, että mitä. Kato nyt siitä se kello. Ei mene tasaisia minuutteja koskaan. Oliko se jotain väliä? Joo, se on se, sulla on se, missä sä käytät kädessä sitä saippua ja vähän siitä tabletista. Silleen pikkasen liukuu. Sitten sanot vaan, että Omo. Tai sitten sanoo kanssa Upo. Tai Verhoos. Se on vaikea. Se ei toimi yhtä Verhoos. Se pitää käännä sitten jatkoksi. Se on se kovat kirja. Äläkä lausu sitä suomeksi, niin sitä R. Sitten se on niinku Verhool. Niin, jos se on sellainen vähän kuin sumotorvi. Se on ääni rauhoittanut toista. Sähän voisi ihan yhtä hyvin vetää sitä kurssia. Meidät. Joo. Mä oon miettinyt kans sellaista puhua. Candy. Mut se on ne kotitalousluokat aika kalliita. Niin. Et sun pitää niinku miettiä sit muitakin. Entä jos me sanotaan se jokin vähän rytmikkäämmin? Electrolux. Ei se kun toimi yhtään. Ei ole tässä leilla keipoista. Niin. Eikö teillä ole kuollut? Tai ainakin se asuu Roskiksessa. Ai niin, Sesame Streetissä. No niin, sä oot tosi nopea. Mä oon väittänyt aina, että pesukoneiden ja astianpesukoneiden noin minuutit ei ole minuutteja. Ne saattaa mennä niinku 1 minuutista 10 minuuttia sitten. Niin tää pesukoneen 15 minuuttia on oikeesti 45 minuuttia. Ja astianpesukoneen linkoossa on aika paha juttu. Eikä se poliisia on kautta. Mut niin se Forssan vesihelmi. Mä oon vaan enemmän tuollaista uimarantahengiä.
Siellä on helpompi kustaa. Siis sä sanoit, että sä et ole koskaan ollut Forssa Vesihelmissä. Nyt me ollaan tässä ja tossa on tuo astiapesukone. Niinpä. Mitä jos avataan luukku kesken ohjelman, niin me saadaan tänne ihan meidän oma pikku ranta. Hei. Ja se olisi vähän niinku Forssa Vesihelmi niiden turistien jälkeen, kun ne tuo kaiken kiekan. Se on ihan totta. Pirut paljasjalkaiset turistit. Anna kaikki, jotka tulee huittisista. Jos mä avaan. 3. 1, 2, kiitos. 3.